Tervetuloa kehitysbiologian pariin, jossa nyt kun me ollaan sammakko käyty läpi, niin kannattaa käydä läpi myös kala, koska se on paljon yleisempi kehitysbiologian malliorganismi nykyään. Tämän idea on hyvin pitkälti samanlainen, mutta tässä tapahtuu hyvin nopeasti sen ruskuaissolun päälle se kehittyminen. Eli meillä tulee tämmöinen alkion levy, joka siihen tulee kasasoluja. Ja huomataan, että se ruskuainen ei ole jakautunut oikeastaan lainkaan. Ja tämmöiset erilaistumat solut kehittyy levynä tämän ruskuaisolun pinnalle, ja siitä tulee tämmöinen pallo. Ja siihen lähtee kehittymään. Nyt voidaan puhua, että se on animaalinen puoli, ja sinne indusoituu mesodermi, siitä tulee kaksi solukerrosta, tulee epiplasti ja hypoplasti, ja sen päälle kehittyy suoja. Ja lopputulos on se, että me saadaan sinne muodostumaan silmää ja korvan aiheita, ja sinne tulee selkäjännettä ja somiitteja ja ä, ä, aivojen rakenteita. Ja tämä on hirveän nopea tällä seprakalalla. Vuorokaudessa me ollaan saatu useimmat elit, ä, elimet kehittymään. Tämä on ihan optimaalinen ä, tämmöisen labratyöskentelyyn. Tämä, tämä eläin ei tarvitse pitkiä aikoja odottaa. Ja sitten tämä on vielä läpinäkyvä, että me pystytään näkemään, miten erilaiset solut siellä kehittyvät ja niin edelleen. Ja tässä kastrulaatiota säätelee ihan samalla lailla. Meillä on vatsa- ja selkäpuolen mesodermi. Ja, ja tota, Hei, tervetuloa kehitysbiologian pariin, jossa nyt kun me ollaan sammakko, joka oli se tuttu, käyty läpi, niin sitten kannattaa käydä läpi näitä ihan oikeasti mielenkiintoisia malliorganismeja, niin kuin kala. E, koska tämä on paljon paljon enemmän käytetty kehitysbiologian malliorganismi, ei tarvi odottaa niin pitkiä aikoja. Ja sitten me voidaan tämä kaikki tehdä niin, että me laitetaan toi alkio mikroskoopille ja katsotaan, miten se kehittyy siinä. Eli siinä kehittyy niin, että meillä on tämä ruskuasolu, ja sitten tulee tämmöinen alkiolevy. Eli ne solut jakautuu siihen vierekkäin sen ruskuaissolun pinnalle, ja sitten niitä alkaa kasautua siinä. Eli tämmöisiä erilaistumattomia soluja kehittyy levynä näitä ruskuaissolun pinnalle, ja sen jälkeen siihen alkaa indusoitumaan mesodermia. Ja puhutaan, että siellä on animaalinen puoli, tietenkin tämä toinen puoli on vegetaalinen puoli. Silloin sinne kehittyy kaksi olukerrosta, joita ruvetaan käymään läpi enemmän tuossa kanan ja nisäkkäiden kehittymisen kohdalla, epiplastia ja hypoplastia. Ja siihen tietenkin tarvitaan joku suoja tähän kehittymisen, a, a, tota, kehittymisen suojaksi. Ja sitten me saadaan sinne silmä, me saadaan sinne korvanaiheita, sinne tulee selkäjänne ja sitten siellä alkaa kehittyä somitit. Ja kaikki tämä homma kehittyy noin suunnilleen 24 tunnissa. Ja kaikki tapahtuu tämmöisen läpinäkyvän alkion, läpinäkyvässä alkiossa, jolloin me pystytään katsomaan, että miten ne solut muuttuu toisiksi, tai miten, millaisissa soluissa, tai miten sellaiset solut, mitkä erittää jotain tiettyä ainetta, tuottaa tiettyä ainetta, niin miten ne liikkuu siellä edelleen. Ja tätä säädellään suunnilleen samalla tavalla kuin tuolla sammakolla, eli meillä on selkäpuoli ja, ja sitten vatsapuoli tässä mesodermissä. Meillä on siinä kuorikerroksessa, meillä on siellä sisäsoluja ja kuorta, ja sitten meillä on tämmöinen monitumainen ruskuaissolukerros, jossa on näitä tumia. Ja sitten, eli tämä on niinku tämmöinen valtavan kokonen jakautumaton ruskuaissolu, jonka pinnalla tämä homma tapahtuu. Ja me pystytään hyvin varhaisessa vaiheessa tietämään, mitä näistä tapahtuu. Ruskuaisesta se toimii sellaisena vararavintona, mutta sitten siellä on endodermi, josta tulee suolistua ja maksaa ja nielua. Sitten meillä on animaalinen puoli, josta tulee epidermiä ja sitten tulee hermostua. Ja sitten sinne väliin tulee mesodermi, josta tulee nämä tota, väliin jäävät lihakset ja luut tai rustot ja päänrakenteita ja verenkiertoon liittyviä juttuja. No miten tämä tapahtuu? Eli tätä säädellään tuolta, indusoidaan toi mesodermi sinne, ja se indusoidaan niin, että meillä on säätelytekijöitä, jotka muodostaa tästä pinnan solukosta mesodermiä, ja sitten meillä on sellaisia, jotka säätelee, että me saadaan siitä mesodermista toisessa päässä selkäpuolen mesodermia. Ihan sama juttu kuin siellä sammakolla Ja sitten kastrulaation aikana tämä mesodermi alkaa säädellä tätä kehitystä. Meillä on toisessa päässä mesode, tota, on erilaiset säätelytekijät, ja sitten meillä on meso, tuolla selkäpuolen Mesodermistä eritetään muun mm. muassa kordiinia, joka estää niiden vaikutuksia. Jolloin me saadaan niin kuin toiseen, toisessa päässä olemaan erilaiset säätelyelekijät kuin toisessa. Ja silloin me saadaan tehtyä etu tuota, niin kuin meidän pääpuolesta ja hännän puolesta erilaisia. Ja solut vierii tämän epiplastin ja ruskuassolun väliin. Eli se pintakerros on tämmöistä epiplastia ja sinne alle kertyy, siirtyy soluja. Ja, ja tota, silloin tämä sisäsolujen siirtyy ulommas, ja ruskuaisen paisuu tässä keskellä. Ja silloin tämä epiplasti lähtee leviämään sen ympärille, ja se liimapinta muuttuu, jolloin ne tarttuu tähän epiplastiin voimakkaasti. Ja silloin... Tämä mesodermi indusoidaan sinne, sinne väliin siirtyvistä soluista, joka on tämmöistä hypoplastia. Ja sinne siirtyy täältä reunoilta, mutta ei olekaan yhtä koloa, mistä ne siirtyy, vaan ne siirtyy sieltä ympäriltä, kun täällä on tämmöisenä levynä sen ruskuaisen pinnalla. Eli tämmöisiä vieriviä soluja siirtyy sinne ja ne muodostaa, muodostaa hypoplastia sinne. Ja idea on siinä se, että me saadaan kehittymään niin, että se epiplasti lopulta peittää koko sen ruskuaisen. Ja silloin me saadaan toiseen päähän kehittymään pään aluetta, toiseen päähän takapään pyrstön aluetta ja niin edelleen. Ja tämä pystytään selvittämään solu kerrallaan. Eli on pystytty katsomaan, miten ne solut liikkuu siinä. Huomataan, että ne kaikki liikkuu pitkälti samaan suuntaan tällä hetkellä alaspäin. Sitten ne vaihtaa väriä, silloin ne lähtee siirtymään tuonne sivulle tai muuttuu punaseksi, lähtee siirtymään tuonne sisälle. Eli tota, täällä on, on kalan gastrulaatio, on aika hyvin pystytty selvittämään jokaisen, jokainen, jokaisen solun siirtymiset siellä. Nyt se on siirtynyt sinne sisemmäksi, muodostunut hypoplastia ja se lähtee vaaltamaan siinä. Takaisinpäin. No, miten tämä säädellään? Eli meillä on se ruskuainen, joka säätelee, ja se muodo, tota, aiheuttaa sen, että me saadaan mesodermia indusoitumaan siihen. Ja meillä on toisessa päässä siinä tämmöistä mesodermia indusoivaa tekijää. Eli toisesta päästä me saadaan tätä bmp 2 p säätelytekijä toisessa päässä on kordini, joka estää sen. Ja silloin me saadaan eri puolet kehittymään eri tavalla. Kiitos.